Even Valgienėgi, Uzi Karelio žurnalu Suomen kielelel, Mida Kirgituston Kirietu Kanzienveri Sanilo Julia Pietunova. Lokakuun Karjaliassa on nostettu esiin monipuolisia aiheita. Tuoreesta numerosta löytyy hyvin laaja materiaali Vienan Karjalasta. Vienan karjalainen toimittaja Uliana Tikkanen on kirjoittanut kotiseudustaan muutaman seikkaperäisen mielenkiintoisen kirjoituksen Vienan Karjalan paikoista, paikallisista ihmisistä ja tapahtumista. Tikkanen kävi kesällä Vienan Karjalassa, haastatteli alueen elvyttämisestä kiinnostuneita henkilöitä, perehtyi paikalliseen historiaan ja nykypäivään sekä otti ihania liikkuvia. Kuvia. Historian kandidaatti Karelan tiedekeskuksen kielen kirjallisuuden ja historian instituutin tutkija Sergei Minvaliev kertoo lehdessä lyydiläisten kulttuurista ja kielestä. Nykyään lyydin kielen osaajia on noin 150 henkeä tutkimustöiden kautta. Tutkija yrittää edistää lyydiläisten jatkuvuutta. Petroskoin suomalais-ungrilainen koulu on ainoa, jossa opetetaan Karjalan vepsän ja suomen kieltä kaikella luokilla. Koulun rehtori Natalia Barkalovan kirjoitus Siintävän äänisen äärellä kertoo lukijalle koulun historiasta, erikoisuuksista ja sen nykypäivästä. Toimittaja ja suomen kielen opettaja Anna Savjalova välittää lukijalle yksityiskokemuksiaan Pietariin matkustamisesta. Mitä voi tehdä Pietarissa lapsen kanssa? Savi vastaa tähän kysymykseen. Yllä mainittujen aiheiden lisäksi lehdestä löytyy journalisti Anatoli Tsigankovin aineistoa Neuvostoliiton jälkeisistä vuosista ja filologin kandidaatin Natalia Tsikinan kirjoitus työväen runoilija Emil Virtasesta, jonka kuolemasta täyttyy 85 vuotta 27. marraskuuta. Karjalan tasavallan kansallismuseon johtaja Mihail Goldenberg tutustuttaa lehden lukijaa saksalaisen kuvataiteilijan Heinrich Fogelerin tuotantoon. Taiteilijan maalauksia säilyy museon tiloissa. Osa niistä koristelee uuden Karjalan sivuja. Tätä ja muutakin materiaalia voi lukea lukakuun Karjaliasta tietysti suomen kielellä.